Aava-ahkun kevyin malli on viehesuojatuksena 3-14 grammaa. Pituus 6 jalkaa 10 tuumaa. Toiminnaltaan 2/3 jäykkää, kärki pehmeä ja herkkä, joka pitää ahvenen tosi hyvin kiinni. Aihiot on rakennettu yhdellä liitoksella, joka sijaitsee kelakiinnikkeen etupuolella, joka parantaa aihion toimintaa, kun se on yksiosaisena. Silloin keskiosaan aihioita ei tule mitään jäykistäviä liitoksia ja saadaan äärettömän paljon herkkyyttä aihioon. Vavassa on otettu huomioon takakahvan pituudet ja ne on joka mallissa suunniteltu niin, että kelakiinnikkeen etupuolelle 20 milliä on vavan tasapainopiste, jolloin kalastus on huomattavasti tarkempaa. Vapa on tasapainotettu tonnin 2000-luokan keloille ja äärettömän hyvä valinta kevyen ahvenen kalastukseen.